Morjesta kaikki perustavan seuraajat. Tässä videosarjassa keskustellaan kivitalojen rakentamisesta ja seurataan Järvenpäähän rakennettavan kivitalon rakentumista. Perustava on siinä kohteessa perustus- ja runkotoimittajana. Tässä toisessa jaksossa keskustellaan Olli Ahtosaaren kanssa. Hän vastaa perustavalla vaativien kohteiden rakennesuunnittelusta. Mutta ennen kuin lähdetään Ollin puheille, tilatkaa meidän kanava ja sillä aikaa mä laitan tämän intron päälle. Moro. Hei, meillä on rakentajalla Järvenpäähän se betonielementtirunkoinen talo ja mua alkoi kiinnostaa tuo rakennesuunnittelu. Sulla näyttäisi tästä työpöydällä olevan kaiken näköisiä suunnitelmia. Joo. Mutta mitä perustava rakennesuunnittelu tekee? Perinteisesti ollaan suunniteltu perustuksia. Joo. Mutta nyt on tietysti elementtitehdas tullut kuvioihin, niin joo. Hommat on laajentunut. Että ensin tehtiin kellareita ja nyt tähän laajempia kokonaisuuksia myös. Halleja ja betonitaloja ja sellaista. Aivan. Ja mitä sitten, kun mä Hannun kanssa juttelin tuosta kestosta, että Hannu ei osannut tarkkaan sanoa, että mitä se kestää, niin kauan tämmöisen Järvenpään talon rakennesuunnittelu kestää? Mulla on työpöydällä se tässä tällä hetkelläkin, että pari viikkoa on mennyt ja odotettavissa, että ehkä toinen mokuma vielä menee. Joo. Se on 3-4 viikkoa sanoisin. Joo. Ja mitä sitten, kun jos mennään rivitaloon tai kerrostaloon, niin miten niitä vaan aikaa voi arvioida? No, viikko pari tulee lisää. Joo. Tietysti jos kerroksiin mennään, niin sitten se aika aina tuplaantuu. Joo. Tämä elementtien määrä on siinä aika ratkaiseva tekijä. Aivan. Elementtisuunnittelu on ylivoimaisesti se, mikä vie eniten aikaa. Aivan. Mikä on sitten, millä tavalla saadaan niin rakennesuunnittelusta hyvää? Siinähän pitää olla ajatus taustalla, että miksi tehdään näin tässä joo. kohtaa. Joo. Tai ei aina se huono argumentti, että kun näin on aina tehty. Uskalletaan kyseenalaista ja miettiä parempia ratkaisuja tässä. Kyllä. Onko me onnistuttu sun mielestä semmoisesti, että lähdetään miettimään uusia vaihtoehtoja? On onnistuttu ja koko ajan tehdään tuotekehitystä. Että joo. On tullut palautettakin, että hyvin mennyt ja saatu optimoitua rakenteita. Niin, että käytännössä on näkynyt rakentajan kukkarasta säästetty rahaa. Esimerkiksi tässä Järvenpään kohteessa niin on kolmassa eri kohtaa pystytty asiakkaan rahoja säästämään. Aivan. Eli tässä on nyt keskellä on, mitä sinne on myyty. Vieressä on sitten valmiita kuvia. Niin tällä sivulla on myyty 5 paalua. Laskelmilla tarkastin, että 4 riittää. Sitten tämä välisokkeli, niin siitä pikkusen huonosti näkyy, mutta sinne on kanssa 3 paalua myyty. Joo. Tarkistin senkin, niin 2 riittää. Sitten toisaalta niin siirsin kanssa sen välisokkelin tuonne keskelle ontelolaattaa, enkä tuohon reunaan. Niin, on saman pituiset ne ontelolaat molemmin puolin, niin se antaa enemmän vapauksia takan sijoittelussa ja takan koossa asiakkaalle. Aivan. Sitten viimeinen asia on vielä, niin tuohon on myyty ontelolaaton tueksi sellainen palkki, koska siihen on tulossa tuo kulkuaukko, eli aika iso reikä. Tarkistin sen noin, että tein ontelolaattojen saumaa sen reijän, missä ei mitään palkituksia tarvinnutkaan. Tai ainakin sen palkin hinnan siinä säästää ja toisaalta työmaalla asennossa on helpompi. Aivan. Eli tästä tuli nyt ihan merkittävät säästöt sitten. Kyllä mun mielestä joo. Joo, ei tämä vaikuttaa kyllä niin kuin hyvältä ja minusta sillä, että työ on tehty perusteellisesti. Kyllä, mun mielestä se on suunnittelijan tehtävä, että pistä paremmaksi, mitä myyjä on pistänyt. Se on sun työ. Joo. Joo, se onkin hyvä, mutta miten sä Olli näet, että onko siinä jotain vahvuuksia, että meillä on rakennesuunnittelusta tuotantoa niin kaikki samassa talossa?
On siitä hyötyä. Helpompi ottaa yhteyttä, jos pitää miettiä jotain yhdessä. On sitä erilaisia vahvuuksia porukalle. Aivan. Niin, että semmoinen kommunikaatio, että tieto ei siiloudu niin helposti sitten. Joo. Kyllä se on helpommin käytettävissä silloin, kun on tuttu porukka. Ja tietää suoraan, että ne on yhteydessä. Miten sitten tuommoisen kehittämisen kannalta, että kun toimintaa kehitetään, niin onko se helpompaa kuin ollaan samassa? On se ainakin tehokkaampaa. Miten sä itse arvelet sitten tuommoisen optimoinnin lisäksi niin perustuvan rakennussuunnittelun vahvuuksiksi? Kyllä se on vahvuista, mutta nuorekas porukka niin ei ole päässyt juurtumaan sellaisia huonoja vanhoja tapoja, että kun näin on aina tehty. Vaan osataan miettiä, että miksi tehdään näin. Niin. Hei, kiitos tästä ja mä lähden seuraavaksi käymään katsoa sitä antureiden valoa sinne työmaalle, niin ei muuta kuin palataan. Joo. Moikka. Käy lukemassa lisää meidän kattavista palveluista rakentajille Perustavan kotisivuilta. Linkki on tässä alapuolella olemassa kuvauksessa. Ensi jaksossa me käydään katsomassa antureiden valoa sekä keskustelemassa rakentajien Juhani Vaskon kanssa sekä Perustavan työntekijöiden. Nähdään ensi jaksossa. Moikka!